Okei, eli loistavaa päivää kaikille vaan jälleen taas. Ja niin kuin näkyy, niin nyt taas jatketaan tätä Ford Fiesta entisöintiprojektia. Ja mä oon nyt ottanut tämän auton tähän talliin. Ja viime kerralla tosiaan saatiin sekä hitsailtua, että myös sisusta tänne autoon kokonaan paikoilleen. Ne on tuolla nyt näin kiinni. Ja ainut mikä sieltä vielä puuttuu sisustasta, niin tosiaan ovipahvit ja sitten tuo kojen lauta, mutta ovipahveja mä en vielä tule laittamaan kiinni, koska mä luultavasti vaihan tähän molemman puolen ovet. Myös siis tuon vänkärin puolen. Tää toinen puolihan on niin lintassa, että se on pakko vaihtaa. Ja kojen lautaa mä en vielä laita, koska luultavasti sinne myös rattiakselin tai jotakin tonne sisälleen vaihan. Pitää katsoa, jos siellä oli jotakin sähköissä häikkää, mitä pitää pikkasen ehkä vaihtaa, niin tai korjata, niin en nyt muista tarkkaan, mutta huomattavasti helpompi niitä tehdä, kun tuo kojelauta ei ole vielä paikoilla. Mutta nyt tosiaan olisi tarkoitus, niin ainakin nyt irrottaa tämä lokasuoja tästä. Tää on kans täältä ihan kurtussa, niin tämä lokasuoja irrottaa ja katsoa sitten mitä vielä ehditään, niin mahdollisesti myös tämä ovi, mutta sitten pitäisi hakea vaan tuolta toinen ovi vielä toisesta autosta, jonka saisi sitten pukata tuohon paikoilleen. Mutta aloitetaan nyt tuolla lokarilla ja katsotaan sitten, jos tästä löytyisi mahdollisesti jotenkin muuta värkättävää täksi kertaa. Okei, eli lähdin tosiaan irrottamaan etulokaria tuolta, mutta niin kuin näkyy, niin pikkasen piti irrottaa vähän osia pois estää, että sinne puskuriin, tai siis tuonne lokariin pääsi käsiksi. Eli tosiaan puskuri piti irrottaa, se on nyt tuolla mulla. Ja oli yllättävän helppo irrottaa toi puskuri, se oli kahdella ruuvilla täältä, molemmilta puolilta, tuosta noin ja tuosta, ja sitten täältä näkyykin nuo reijät, mistä se oli sitten vielä pultattu tonne kiinni. Että se lähti ihan kuudella ruuvilla tuo puskuri irti. Ja sitten sen jälkeen umpio. Sekin oli yhdellä ruuvilla tosta noin. Ja sivuvilkku näissä ei ole millään kiinni. Tai käytännössä on, mutta se on tuolta noin sellaisella jousella, minkä saa sieltä vedettyä pois. Että tehty sitä varten, että saa sitten vaihtaa tuon polttimo sinne helposti. Otetaan nyt tuosta vähän valoa. Sitten tää itse lokari, niin tää lokari oli kiinni täältä näin, pistehitseillä. Ne mä porasin kaikki auki ja sitten tuossa oli vielä jotenkin koriliimaa. Niin ne siitä taltalla rapsuttelin pois ja sitten sen jälkeen kun olin täältä porannut tarpeeksi, niin taltalla hakkasin tuolta välistä, että se lähti irtoamaan se. Ja tää on tosiaan nyt sitten irti jo tosta. Sitten toinen kohta, mistä täältä otettiin irti, niin mä päätin, että mä otan ihan tosta saumasta tämän auki. Se on tosiaan ihan tehtaan tekemä sauma menee tossa, joten mä ajattelin, että mä otan siitä irti tämän, niin mä saan sen toisen sovitettua tähän just oikeaan kohtaan, tai mahdollisimman paljon ainakin oikeaan kohtaan. Niin sen takia juurikin tuosta. Sitten täällä oli vielä tuolla sisälokarissa pari ruuvia. Ne piti ensin putsata tuolla porakoneella. Ne oli massattu aivan umpeen ne ruuvien kannat, mutta löysin ne kumminkin sieltä, että sen verran näky. Ja sitten irrotin ne. Ja nyt tää on vielä enää täältä alareunasta kiinni. Mutta muuten on tosiaan tämä lokari irti ja mä sitä äsken tässä nypin, niin tuo liima tuolla vähän sen vielä pidätteli, mutta nyt toivon mukaan se tosta irtoaa, kun mä täältä vähän nostan. Joo. Eli näin lähtee lokari irti tuolta vielä kiinni, mutta se ei haittaa, vaikka se vähän vääntyy, kun tämä menee vaihtoon tämä lokari. Eli mä tosiaan nyt sitten irrottelen vielä sen verran, että saadaan se tuolta alareunastakin irti, niin sitten saisi irrotella siitä toisesta Fiestasta jo sitä etulokaria tätä varten. Okei, eli mä sain nyt irrotettua täältä tuon sivulokarin kokonaan. Se on täällä näin.
Niin kuin näkyy, vanha linkku. Lokari on siinä. Ja sen näköinen nyt tuli tästä autosta sitten, kun siitä lokarin vei. Se tosiaan oli siis tuolta alareunasta vielä kiinni. Se lähti sieltä aika helposti, kun sitä vähän vielä poras, niin sieltä nasahteli sitten irti niistä hitseistä. Alareunaa mun pitää vielä fiksata aika paljon. Se on aika häijysten ruosteinen, että mä katsoin, että rupeanko mä sitä teräsarjakoneella putsaamaan vai hiekkapuhallanko ton alareunan. Sekä ei olisi välttämättä ihan huono vaihtoehto. Mutta nyt tosiaan niin, kun on saatu tuo lokari irti, niin sais sitten mennä sinne toisen Fiestan luo ja alkaa siitä irrottelemaan näitä umpioita ja puskureita ja sen jälkeen sitten ruveta porailemaan siitäkin lokaria irti. Okei, eli niin kuin näkyy, niin mä toin tän toisen Fiestan nyt tähän tallille sitä varten, että mä saan täältä irrottaa tätä lokaria nyt sitten. Ja mä tosiaan nostin sen näiden pukkien päälle tähän, että tästä saa nyt sitten samalla purkaa kaikkea muuta hyödyllistä, mitä tuohon Fiestaan tarvii. Eli tosiaan mä aloitan nyt tolla, että puretaan toi lokari tosta. Sitten mä ajattelin, että tämän oven voisi tosta jo mahdollisesti irrottaa. Ja katsoa, että kuinka nätisti se siitä lähtee. Tämän puolen ovi siis tarvitaan tuohon toiseen Fiestaan, kun se oli niin rutussa. Mutta täältäkin sitten mun pitää pikkasen fiksailla. Täällä näkyy tuoli, onneksi vaan pintaruostetta. Se pitää siitä hinkata pois ja mahdollisesti pikkasen oikoa. Siinä on pieni lommokin. Ja täällä on sitten myös reikä tässä ovessa. Tuo mun pitää tuolta aukoa ja hitsata. Muuten tää ovi oli aika hyvä. Alareuna on ihan ok kuntoinen, mutta sitten tässä päässä, missä tuo reikäkin oli, niin sieltä pitää hiekka puhaltaa ja fiksata tuo. Ovipahvit on siellä, mitä mä kans tuun ottamaan tuohon toiseen. Sitten esimerkiksi tuo. Tämä lukkosysteemi toisesta autosta, se on hukassa avain, mikä tänne kuuluisi olla. Samoin tää toinen ovi, tämän mä otan tuohon toiseen autoon. Tää on aika lailla hyvässä kunnossa. Täällä on pieni kohta, minkä mä tuun fiksaamaan. Mutta muuten tää on paremmassa kunnossa kuin tuo toinen, koska tää ei oo kumminkaan ruostunut puhki. Tuo toisen Fiestan oikea ovi oli kans, siihen oli ruostunut sitten reikä, niin sitä on turha ruveta korjailemaan, kun tuossa on ehjä. Sitten yksi tärkeimmistä asioista, mitä tästä pitäisi irrottaa ehjänä, niin on tosiaan tuulilasi. Eli tuossa toisessa Fiestassa mulla on tuulilasi aivan säröillä, ja tässä se on ehjä, niin kuin näkyy, niin tuo nyt pitäisi tosta saada sitten irroteltua todella varovasti, että sen saisi vielä uusio käyttöön. Ja sitä varten niin mä tuossa aiemmin jo tästä kokeilin irrottaa tätä takalasia. Ja se tosiaan lähtikin ihan ehjänä siitä pois. Onneksi tässä on tämmöiset tiivistelasit. Ei ole liimalla. Nyt kun se vielä tuohon tarkentaisi. No kumminkin tiivistelasit, niin pikkasen kun ruuvimeisselillä sitä tiivistettä siirti toiselle puolelle, niin sen jälkeen se lasi lähtikin aika nätisti tuosta jo pois, että sillä tavalla toivottavasti lähtis myös tuo tuulilasi. Mutta eiköhän nyt aloitella ihan purkamaan tuosta nyt tuota etulokaria irti. Okei, eli nyt otin tästä Fiestasta tosiaan tuon lokari irti. Ja tosiaan lähti ihan niinku tuo edellinenkin, tuolta nuo ruuvit pois ja sitten nämä pistehitsit tuolta poralla auki. Ja sitten tuo sauma tuosta rälläkällä lähti nätisti. Ja nyt tää lokari on tosiaan täällä. Täältä mun pitää ottaa tuolta tämän alareunan, niin täällä on reikä ja tuolla on kans vähän huonompaa, niin mä otan tosta vanhasta vielä jostakin tosta kohtaa varmaan leikkaan poikki ja hitsailen sen sitten tohon, niin noita tarvii erikseen ruveta korjailemaan. Ja sitten mä otin vielä tosiaan tuon konepellin irti. Se on nyt tällä hetkellä tuolla katolla. Ja tosiaan otin sen sitä varten irti, että
saa alkaa tätä tuulilasia sitten myöhemmin irrottelemaan, niin se on nyt valmiiksi irrotettu ja samoin nämä pyyhkijän varret. Mutta nyt tosiaan niin kuin aiemmin sanoin, niin nyt mä alan irrottamaan tätä ovea tästä, että katsotaan miten se lähtee. Tuosta toisesta uskon, että se tulee olemaan vähän vaikeampi homma. Meinaa siellä on nämä kinnikkeet pikkasen taittunut. Niin siellä luultavasti saa hakata vähän enemmän, mutta noista nyt otetaan sokat irti ja katsotaan, että mitenkä ne täältä irtoaa. Okei, eli ovi on tosiaan saatu irti. Ja se ei sieltä ihan hyvällä tavalla halunnut lähteä, joten piti pikkasen vaikeammalla tavalla ottaa. Ja niin kuin näkyy, niin saranatapit on leikattu irti. Ja mä otin nämä sitten tosiaan täällä ihan vaan rälläkällä. Nää ei halunnut tulla täältä yhtään. Toi ylempi saranatappi, se tuli ton verran, muutaman millin sieltä, kun sitä paukutteli. Mutta sitten kun tuli tuo kohta, missä se on tasan ton saranan kanssa, niin sen jälkeen se ei enää sieltä tullu. Ja alempi, niin sitä ei oikeastaan saanut yhtään tulemaan sitten niinku hakkaamalla. Joten rälläkällä piti ottaa, mutta ei se nyt haittaa, koska tää kori on joka tapauksessa menossa paaliin. Niin tällä tavalla. Toivottavasti saadaan vaan tuosta toisesta fiestasta sitten ehjempänä tuo ovi irti. Okei, eli tuli nyt sellainen homma, eli niinku yleensä syksyisin pukkaa tapahtumaa, että pihalla kun tekee, niin pimeä yllättää, ja nyt tuolla pimeässä enää viitti ruveta mitään suurempia hommia tekemään, joten mä sitten ajattelin, että käytetään nyt tämäkin aika hyödyksi. Eli nyt mä voisin irrottaa täältä jäähytintä, kun se on halki. Tuolta vuotaa oikein nesteet kunnolla pihalle ja sitten tuo flekti ottaa irti. Se on tuo yläkiinni kehitys irti on valmiiksi. Se on tuollaisella reikäraudalla tuohon joskus aikoinaan pistetty. Mutta aloitetaan nyt sillä, että otetaan tuota flektiä irti. Sitten jäähyttiintä ja jäähyttimen letkuja, niin päästään sitten pikkasen eteenpäin siinäkin hommassa, kun tämä moottori pitää johonain vaiheessa tänne vaihtaa. Ja näin lähti jäähytin nätisti irti ja tosiaan, nyt kun tuo jäähytin otettiin irti, niin täältä sitten löytyi pikkasen sitä, että syytä, jos näin voi sanoa, että miksi se pikkasen pitää ääntä, niin tuo yksi pinnapultti, siitä on mutteri häippässyt johonkin, en tiedä yhtään mihinkä, ja yksi niistä on katkennut, että yksi sitä periaatteessa pitää vaan enää kiinni. Ja täältä löytyy sitten kans pikkasen johdoista uusittavaa. Eli tuota on joskus korjailtu ja se on näköjään katkennut uudestaan. Tiedä sitten onko hiiret syönyt vai mitä, mutta se on katkennut sitä uudestaan. Ja sitten tuolla kans tuo pätkä, sitä on joskus korjattu, niin sekin pitää uusia. Mutta mä huomasin myös, että se on tuo yksi sama johto, joka menee tuolta laturilta tonne startille, niin mä saan sen onneksi tuosta toisesta autosta sitten suoraan tonne. Ja nyt sitten tämän jakson aikana, niin yksi homma vielä, mitä voisi tehdä, niin mä huomasin, että täällä tämä lasinpesunestesäiliö, niin se otti tollasen pienen vekin tuohon kylkeen siinä vaiheessa, kun mä leikkasin tästä tätä irti, mutta tossa toisessa mulla se on ehejä, niin nyt voisi sitten irrottaa ton lasinpesunestesäiliön. Ja sen jälkeen tää päivä varmaan alkaa olemaankin sitten pulkassa.
Okei, eli näin saatiin sitten tää lasinpesuneste säiliö pois. Ja sieltä nyt näkyy sitten paremmin tuo vekki, mikä siellä oli. Ja mä katoin, että täällä oli johtoakin jo aiemmin korjailtu, niin ihan hyvä, että vaihdetaan tämä siihen toiseen. Mutta tämmönen jakso tällä kertaa ja se olisi sitten seuraavaan kertaan.